Okei. Ota sinä. Hello! Hei! Ja tervetuloa Nonsensen uudelle kanavalle! Mä olin ihan varma, miten me oltiin saamassa. Mut joo, päätettiin tosiaan tehdä Nonsenselle ihan oma YouTube-kanava, koska meidän edellinen mukbang oli niin kovin tykätty. Kyllä. Että ajateltiin, että näitä voisi tehdä jopa useammin, koska syöminen on ihan parasta. Me ollaan nyt Pariisissa ja mikä sen parempaa kuin ranskalaiset herkut. Mulla on täällä crepe. Mulla on myös siis. Eli tavallinen crepe, jossa on vadelmahilloa, ehkä parasta mitä mä tiedän. Oh fuck. Täällä ei oo karnavaahtoo. Aa totta, ei olekaan me pyydetty. Hirveen antikliimaksi. Oi ei. Mut siis mä pärjään kyllä ilman kermavaahtoa. Mä ehkä pärjään myös, mä voin ottaa tosta. Sitten macaroon. Joo, mulla on myös. La durée. Kyllä. Siinä oli sun. Sitten jatkuu. Mulla on ranskalaisia ja joku tippi, mutta en ole ihan varma minkä. Sitten meillä oli tarkoitus ostaa suklaakroisantteja gluteenittomia, mutta niitä ei ollut tarjolla tänään. Niin mä ostin jonkun laskeuspullon näköisen leivoksen. En tiedä vielä mikä se on, katsotaan. Sitten sipsii tietysti. Ja sit... Sori mun kainalo. Ja sit mä tykkään tällaisista caprisonne, tällaisista mehuista. Siis mä oon aina tykännyt näistä. Harmi, ettei ollut kirsikkaa, se on mulle lempari, mutta tää on myös ihan ok. Mä oon ikin kuullutkaan. Et säkin nähdä näitä vai? Mun pauta on. No, no mulla on tepsu ihan hyvä. Okei. Okay. Autaaks? Niin, meillä oli kysymyksiä. Meillä oli kysymyksiä, me laitettiin meidän Instaan at nonsensepodi kysymyksiä. Tai siis pyydettiin kysymyksiä teiltä, niin katsotaan mitä siinä on. Me? Lähdettekö tulevaisuudessa politiikkaan mukaan? Se oli eka minkä poimin täältä. No tottahan toki, noin. No tota, mä en ehkä näkisi itseäni politiikassa. En mäkään. Ja politiikoistahan tehdään aina ihan sikana kaikkia seikkouutisia. Niin sais ihan tosi hyvät tällaiset scoopit meidän bodista. Mutta poliitikko Aleksa, vatsa vaivoineen. Perus. Mut apua, joo. Mitä mä painoin? Peruka. Mut siis joo, en kyllä näe itseäänikään politiikassa, mutta... Mut never say never. Never say never, eihän sitä koskaan tiedä, jos vaikka innostuisikin. Ehkä 4 vuoden päästä ollaan, meidän naamat on siellä plakateissa sitten. Ai että, oh. mikä on ollut teidän pahin... Älä koske. Älä koske. Sorry. Mikä on ollut teidän pahin riita? To be honest. Me ei ole koskaan varmaan riitelty. En mä usko. Ei me ole koskaan. En mä sano, että me oltais riitelty. Totta kai tulee väli, varsinkin kun on duunireissuis ja hirveä stressi päälle. Ja jotenkin niin saattaa tulla semmoista, että hermostuu vähän. Mutta en mä... Niin ja yleensä silloin ei hermostu toiseen. Vaan hermostuu joko itseensä tai johonkin tilanteeseen. Mut ei tuu silleen, että no mä lindin siinä sökliin. Niin, ei niin. Ei, joo ei. En mä sanois, ehkä meidän iso riita on vielä jossain edessä päin. Vaikuttiko vaalispessujen teko teidän äänestyspäätöksiin? Kyllä. Kyllä. Mun tapauksessa ehkä vahvisti sitä, mitä mä aina ajattelin. Mulla jopa ehkä muutti omaa. Tai muuttikin omaa. Olipa kryptiset vastaukset, mutta se jää kyllä vähän. Milloin aloitte saamaan tuloa somettamisesta? Mä en tiedä, mitä mä söisin tän. Mä luulen, että mä oon alkanut saamaan tuloa 2012. Eli kuinka pitkän ajan jälkeen? Vuosi sen jälkeen, kun mä aloitin. Mä aloitin 2008. Mä luulen, että 2010, eli 2 vuotta sen jälkeen myös, kun mä aloitin. Pizza vai hamppari? Ehkä just tämänhetkiseen fiilikseen pizza. Mä vastaisin ei kumpikaan, koska mä en tykkää hirveästi kummastakaan, mutta hamppari, josta sais vähän modata. Esim. Se viime mukaan niin halloumi-burgeri oli ihan super jees. Tää on niin sen hyvä, herranjestas. No hyvä, ihan sika hyvä. Mä ottaisin pizzan ranskiksi. Mitä? Siis et siinä päällä on jotain ranskiksia vai? No,
Myös se käy, mutta siis pizza ja sit ranskikset. Mm-hmm. Koska hampparikaanaan ranskikset. Pariisi vai nyky? Mun täytyy melkein sanoa, että nyky. Kyllä nyky on semmonen mun unelma. Ja lempikaupunki on ollut pitkään. Siinä on sitä jotain. Niin on, mä oon samaa mieltä. Ja siellä on hyvää ruokaa. Niin on. Pariisissa ehkä se ongelma, että vaikka nyt näyttää vähän sieltä, että löytyy kyllä tätä ruokaa, mutta etenkin minä, joka on siis gluteeniton sekä kasvissyöjä, niin täällä on oikeasti välillä tosi hankalaa löytää. Ja nykyisin on taas huonepuolet on ehkä aikaero ja lentomatkan pituus. Mutta toisaalta mä tykkään siitä aikaerosta sen takia, koska jos sä tuut paikalle vaikka iltapäivällä, jos sä vaan jaksat valvoa siihen iltaan asti, niin sä pääset ihan hitsi hyvään rytmiin heti. Totta. Plus, nyt se voi puhua englantia. Totta. Meidän ranskan kielen taidot ei oo. Niillä ei. Rambua. No, oot sä piki? On, täällä on tosi paljon siis hyviä kysymyksiä. Näitä on niin paljon. Me tehdään kyllä ihan oma podijakso näistä, koska näitä on siis niin paljon näitä kysymyksiä. Luetteko ikinä Jodelia, TMS juorupalstoja tai linkkaileeko teidän kaverit teille niitä? Mä en lue, mulla ei ole Jodelia, ei ole koskaan ollut, enkä koskaan ajattelut kyllä hankkiikkaan. Sama juttu, ei ole ollut, eikä tuu. Mutta totta kai välillä saattaa joku kaveri kirjoittaa, että hei, et vitsi, että tällainen keskustelu on. On vaikka menossa. Hyvä esimerkki on, milloin se oli? Joskus, en ole ihan vähän aikaa sitten, siellä oli ilmeisesti joku keskustelu ollut käännissä, jos oli spekuloitu sitä, että oltiinko me oikeasti yöllä Stokkalla? Ei, vaan se oli kuulemma mennyt niin, että me ei siis oltu Stokkalla yötä. Että sieltä sanottiin faktana, että me ei oltu Stokkalla yötä. Niin, mutta mä olin pääsemässä. Niin. Mut siis, niin. En ole kyllä nähnyt itse keskustelua, mutta näin mä kuulin. Itse asiassa yksi mun tuttu oli silleen, että no Aleksa, olitteko te oikeasti siellä yötä? Sitten mä olin vaan, häh? Että miten niin oikeasti? Että totta kai me oltiin siellä yötä. Sitten vaan, okei, no ei olisi pitänyt uskoa, kun luin Jodelista, että te ette olleet siellä yötä. Mut sanotaanko näin, että me mentiin nukkuun ehkä joskus 2 aikaan siellä. Ja meidän piti lähteä sieltä 6 aamulla, meidän piti olla ulos sieltä tavaratalosta. Ja siinä keskellä yötä, kun sä yrität nukkua, siellä oli tosi kuuma yöllä. Ja siellä ei ollut kokonaan myöskään ihan pimeätä. Niin siinä kun sä yritit nukkua ja sit yhtäkkiä kun kello soikin ja sun pitääkin lähteä, niin se ei ehkä ollut se hetki, missä tuli semmoinen fiilis, että no niin, nyt otetaan vähän Instastoria. Ei todellakaan, etenkin kun piti oikeasti hirveän kiireen lähteä, kun meidän sänkyyms tultiin niin kuin laittaa pois ja muuta, kun asiakkaat oli tulossa hulluille päiville. Niin oli vähän niin kuin ylös ulos ja lenkille, niin siinä ei ollut sellainen fiilis, että no niin, nyt instataan. Mutta siis oli kyllä mielenkiintoinen kokemus. Meni sinulle. Kyllä. Oota, mä otan yhden haukun ennen kuin... Apua. Siis mä en ole vielä päässyt näistä eteenpäin, nää oli niin hyviä. Oikein. Jos ette voisi tehdä teidän nykyistä työtä, mikä olisi unelma-ammatti? Okei, mä sanon sen, mikä mulla tulee spontaasti heti mieleen. No. Mä olisin kätilö. Oikein. Mulla tuli se mieleen heti, koska mun mielestä se olisi jotenkin niin ihanaa olla auttamassa tai vauvojen maailmaa ja nähdä niin kuin sellaisia ilonhetkiä ja olla mukana sellaisessa hetkessä, joka on jotenkin jollekin toiselle se isoin hetki ikinä. Mun mielestä se voisi olla siistiä. Joo, mä kyllä näkisin sut. Sä mun kattelet aina kaikkia niitä ihme synnytysvideoita. Mä ehkä haluaisin olla mainostoimistossa duunissa niin kun enemmän siellä visuaalisella puolella. Eli art directorina, se olisi semmonen mun unelmajuttu. Tai sit ohjaaja, niin kun vaikka elokuvaohjaaja tai ei ehkä elokuvaohjaaja, mutta mainoksien ohjaaja. Se on ihan best. Koska silloin sun ei tarvitse kuvata, eikä olla kameramies, vaan sä vaan saat sanoa, että mikä näyttää hyvältä. Tavallaan luoda sen vision. Mä luulin, että sä olisit sanonut joku poliisi tai joku. Ei, mutta mä olin pääsemässä siihen. Toinen vaihtoehto, jos pitäisi luova ala kokonaan niin ottaa pois, että ei mitään luovaa, niin sitten ehdottomasti huumepoliisi. Siis se kiinnostaisi mä aivan sairaasti, se olisi niin siistiä. Ja mä oon siis puhunut tässä varmasti aikaisemminkin, mutta erityisesti Jenkeissä, niin se olisi niin siistiä.
Tai border, mikä tää on, tää border control, tai no. Border protection. Siis tää ei oo yhtään niin hyvää ilmankiertoa. Ei oo niin hyvää. Ole tossa! Joo, mä maistan tätä ensin. Mikä tää on? Mitkä on kokemanne julkisuuden huonot puolet? Ehkä semmonen tietty sheimaaminen on niinku mun mielestä ehkä se huonoin. Anteeksi, huoli, mikä tulee nyt tälleen spontaanisti mieleen. Niin, ehkä semmonen, että on jatkuvasti tietyllä lailla jotenkin arvostelun kohteena. Ja koko ajan sulta odotetaan jotenkin hirveesti. Ja totta kai mones duunis ihmisiltä odotetaan paljon. Mut se on tosi vaikea välillä olla koko ajan luova ja keksiä koko ajan jotain juttuja ja tehdä kaikki asiat oikein ja jotenkin ehkä just jotenkin se ehkä noiden kahden kombo jollain tavalla mä sanoisin. Onks toi hyvä? Mä en tiedä vielä. Onko teillä jotain sellaisia yhteisiä lempinimiä niinku meistä kahdesta yhdessä? On. No esimerkiksi Tiku ja Taku, se on musta todella hyvä. Ja sit meidän tuottaja sanoo aina nonkkarit. Nonkka. Et no niin, nonkkarit tulee taas. Mä en sano Allu ja Pillu, mutta siis. Allu ja Lillu. Allu ja Lillu. Mä vaihtan sun ranoja. Joo, kyllä niin. Vuosi ilman menkkiä vai vuosi sama maailman tylsin asu päällä? Siis mä olisin sama tylsin asu päällä. Niin mäkin, koska mä oon nyt jo isän osaajasta. Sama tylsä asu päällä. Sama. Kunhan se olisi sellainen asu, missä ite viihtyis. Vaikka se olisikin ollut mun mielestä boring as fuck. Lenkkarit vai korkkarit? No periaatteessa lenkkarit, koska en mä jaksais juosta korkkareja koko ajan. Mutta se ajatus, mitä mä haluaisin, että miltä mä näyttäisin ja mitä mulla olisi päällä, niin kyllä mä haluaisin pitää korkkareita ehkä enemmän. Haavemaailmassa korkkarit, todellisuudessa lenkkarit. Niin, ehkä noin, joo. Mä oon pettänyt mun eväisiin. Ootko? Mitä mieltä ollaan temppareista? No siis mä katon. Mä en oo ikin kattonut. No sä et voi katsoa sitä Ruotsissa. Niinku siis Suomen temppareita. Niin, mutta eiks tempparit on niinku, eiks niitä oo kaikkia? Niin, jos olet Ruotsissakin. Ai joo. Tai en minä tiedä, vissiin. No, mutta sä katot kaikki ihan samanlaisia ohjelmia, niin kuin X on the Beach. Mä katon Paradise Hotel ja X on the Beach. Ehkä se on same. Eli no, niin kuin Dokaa ja Panee. Okei. Same shit. Eli mikä oliks Juu vai Buu? Joo. Eli Juu. No Juu. Ne Juu. Okei. Onko teidän miehet mustasukkaisia siitä, että vietätte niin paljon aikaa yhdessä? Mustasukkainen on ehkä vähän liian roughi sana siihen, mut siis kyllä varmasti me ollaan oikeesti koko ajan yhdessä. Kyllä meille tulee kommentti, että no niin, onks nyt pakko? Mut ei sille ehkä pahan tapaisesti tai sillä lailla, kuitenkaan en sanois. Ja meillä on se etu, että me tehdään töitä yhdessä. Niin sit tavallaan me ollaan vaan silleen, me tehdään töitä, että minkä sä teet? Voitko ne nyt? Miksi tosi moni kysyy, että ollaanko koskaan riidelty tai mikä on meidän pahin riita? Niin, musta on tosi outoa. Vaikutetaanko me riitapukareilta vai... Niin, jännä. Miksi? Ehkä just sen takia, että me ollaan niin symbioosis, että riidelläänkö me? Niin, totta. Ehkä se on mielenkiintoista. Sitä odotellessa. Kauas me ollaan nyt tunnettu? Joku 9 vuotta kohta? Vai? 18? Ehkä jotain sellaista. 8 ehkä. Niin vielä ei tosiaan tapahtunut, mutta ehkä tässä me liettutaan tarpeeksi. Mutta mun täytyy myös sanoa, että mä oon ite semmonen ihminen, että mä vältän riitatilanteet niin kauan kuin mä vaan kykenen. Mä en tykkää riitelemisestä, mä melkein ahdistun riitelemisestä, joten mä oon harvoin se, joka haastaa itse riitaa. Mitä? Ootko eri mieltä vai? Ei, se kuulosti siitä, että mä oon silleen nyt varmaan! No niin, nyt mä puhuin vaan itsestäni. Ja niin kuin ihan sama, onko se sunkaan vai jonkun toisenkaan, niin mä mieluummin tyydyn johonkin tilanteeseen itse, kuin että mä aloittaisin siitä riitan esimerkiksi. Että ehkä senkin takia, etkä säkään ole mikään hirveä riitelijä.
niin jotenkin ehkä kumpikaan koe jotenkin tarvetta. Mm. Tai et ei vaan ajaudu sellaiseen tilanteeseen. Mm-mm. Joo, kyllä mä niinku, ehkä nuorempaan ne jaksoin enemmän hermostuu, niin kuin joskus siis 10 vuotta sitten. No en mä nykyään jaksa. Jotenkin se on niin turhaa energiarukkaa. Mm. Aina ei mene kaikki asiat niin kuin itse haluaisi, mutta se on. Voi voi. Ihan hirveästi ihmiset haluaa tuota tietää, että ketä me äänestetään, mitä puoluetta me äänestetään, kuka oli meidän lempivieras vaalispessussa, mutta... Mutta valitettavasti me ei aiota mennä siihen, koska me koetaan, että me haluttiin tehdä vaalispessu ensinnäkin niin, että me kutsutaan sinne kaikki puolueet siitä riippumatta, että mistä puolueesta ehkä itse tykätään ja mistä ei tykätä. Ja meidän tavoitteena oli tehdä nimenomaan ohjelma, joka on täysin objektiivinen ja riippumaton meidän omista mielipiteistä. Joten me ehkä koetaan, että jos me nyt sanottais, että ketä me itse äänestettiin, niin... Niin, niin se tavallaan niin kuin veisi pohjan siltä ohjelmalta, koska tarkoitus on antaa kaikille yhdenvartainen mahdollisuus löytää se oma, omiin arvoihin sopiva puolue tai ehdokas. Mm. Ja jotenkin ehkä, no tää video tulee vasta vaalien jälkeen ulos, mutta jotenkin musta on ehkä tuntunut myös siltä, että mä haluan antaa jokaiselle itselleen tilaa just löytää se oman ehdokas tai se, ketä sä haluut äänestää, ettei se sitten ole niin, että me sanotaan, että jee, mä äänestän nyt puoluetta X ja tyyppiä Y, ja sit joku ehkä olisi silleen, aah, no hei, mäkin äänestän. Että tavallaan, et, koska ohjelman tavoitteena oli nimenomaan se, että jengi kiinnostuisi ja ottaisi enemmän selvää ja löytäisi sitä kautta sen oikein ehdokkaan. Joten musta olisi tuntunut jotenkin väärältä ohjailee sitä toisen mielipidettä ja niin kuin suosii sit jotain. Että mun mielestä se olisi ollut myös epäreilua niitä muita kohtaa. Kyllä, kyllä. Eli sen takia vaalisalaisuus. Mitkä on teidän lempibiisit tällä hetkellä? No me voidaan yhtyä varmasti yhteen, että jota mä oon tässä hoilattu tänään. Mikä? All night long, all night. Kyllä. All night long. Eli mikä on Benjamin Ingrosso All Night Long? Helvetin hyvä biisi. Ja kirjallukulho ei ole muuten näissä videoissa sit voimassa. Ai ei oo. Kyllä on. No jaa, mä oon ihan konkurssin partaalla siinä tapauksessa. Mitäs muut biisejä? Mä oon laulannut myös tällä reissulla jostain syystä ihan sikan sitä Wonderwall. Mm-hmm. Mut se ei kyllä oo mun lemppari tällä hetkellä. Mä heräsin siihen 6 aamulla tänään, sä lauloit siinä. Perus. Mikäköhän olisi mun... No, pitäis melkein katsoa, että mitä mun Spotify on, mä en oikein muista. Ota, mä katon. Today is gonna be the day. Let's see, mitäs täältä löytyy. No niin, mä... Spotifyn viimeisin... Mun tän hetken lempibiisi on sellainen kuin Daddy Yankee. Daddy Yankeen Con Calma. Okei. That's cool. Haluatko kuulla? Sitten tulee sellaiset hyvät fiilikset. Nyt lähtee. Mä koen, että tää sopii tää biisissä movement. Tämä on hyvä. Ootsä kuullut? Tämä on hyvä, ootsä kuullut? En. Mut siis mä osaan jo sanoa, että se on hyvä. Joo, se on mun lempipistävätkö. Katsotaan, onko jotain muut hyvää. Yksi biisi, jota mä oon kuunnellut viime aikoina ihan sikana. Tosi vanha biisi, mut niin, niin hyvä. Niin Nellin Ride With Me. Nyt lähti. Joo, ok. Joo, et silleen. Seuraava kysymys. Seuraava kysymys. Ai, että, tää on hyvä. Tuo oli ihan sikaivaa. Suosikki hotellit Pariisissa. Niitä ei ole. Tällä hetkellä me ollaan siis Airbnbissä. Ja Pariisissa on ehkä jotenkin se ongelma, että mun mielestä on tosi huono hintalaatusuhde. Et sä voit maksaa ihan älyttömän paljon jostain ihan hirveästä kurahotellista.
Mekin oltiin yhdellä reissulla oikeesti joku tosi hyvä sijainti ja muuten oli niinku tosi jees. Mut se huone oli kuin joku oikeesti järkyttävä homeloukku. Meillä molemmilla tuli ihan hirve, nenä meni tukkoon ja vaan yskitti siellä. Ja me maksettiin ihan sairaasti siitä. Ja mulla on niin paljon vastaavia kokemuksia. Tai sitten, että sä oot ehkä ottanut jotain, joka on vähän edullisempaa, mutta sit se on kyllä ollut sen mukainen. Että, ja sit taas, jos sä haluaisit ottaa jotain, joka on oikeesti hienoa, niin se myös maksaa niin paljon. Mä en yksinkertaisesti halua maksaa sellaista hintaa. Ei, siis täällä, jos sä haluat oikeesti hienoa hotellia, niin se maksaa jotain 1000 € per yö. Eikä. Ja se oli aivan niinku, juu, ei onnistu. Mutta siis suosittelen, mä oon ollut Pariisissa itse asiassa useamman kerran Airbnbissä. Tää on 4. kerta, kun mä oon täällä Airbnbissä, ja ne on ollut aina tosi hyviä kokemuksia. Halvempia kuin ne niin kun hotellit ja huomattavasti paremmat, niin kun parempi kokemus. Siis se, että sä oot hyvän sijainnin, kivan freesin kämpän, kaikin puolin, niin suosittelen kyllä ehdottomasti ottaa Airbnb. Samoin. Parhaat safkamestat Pariisissa. No niin. Tässä oli meidän paras numero 1 vinkki, Framboise. Eli se on tällainen kreppipaikka, siis normaalisti ne on sikahyviä, nyt mut puuttu kermavaahto, joten tää ei ollut yhtään niin hyvää tällä kertaa, plus se oli vähän kylmentynyt. Mutta siis sieltä saa ihan sikahyviä kreppejä, tosi edullisia, gluteenittomia myös ja kaikki eri täytteitä, eli iso suositus Framboise. Sitten semmonen kahvila kuin Wild and the Moon on tosi hyvä. Tai se on kahvilaketju, niitä on useampia täällä. Se on tosi jees. Siellä on paljon niin kun kasvisvaihtoehtoja, löytyy gluteenitonta. Siis niin kun ylipäätään ruokavammaisille todella hyvä tarjonta. Tosi freessi. Siellä on sellaisia ihan niin mehuja ja kaikkea. Se on tosi kiva. Mutta ei ole ihan liikaa onkia paikkoja toi. Siis, no muistan, me saatiin ihan sikana heittiä viimeksi, kun me sanottiin, että joo, Pariisissa on ihan skeidaruokaa. Ja me saatiin heittiä, että olette käyneet vaan väärissä paikoissa, mikä voi osittain olla totta. Jos teillä on jotain hyviä vinkkejä, niin heittäkää ihmeessä kehiin. Kuten mainitsin tuossa aiemmin, siis mun ongelma on se, että mä syön kasvisruokaa ja mä oon gluteeniton. Ja se on oikeasti täällä todella haastava kombo. Joo, kun siis ehkä niin kuin olisi helpompaa, jos tykkäisi esimerkiksi paljon liharuuista. Ja sitten, mitä mun piti sanoa? Liharuokaa tosi joku muu ranskalainen essential, josta mä en pidä. No kala. No kyllä mä kalasta tykkään, mutta siis just liharuuat ja sitten kaikki tällaiset niin kuin tosi niin kuin merenelävät. Mä tykkään merenelävistä, mutta esimerkiksi osterit ja kaiken maailman epanat, niin ei. Ei kiitos. Semmonen periranskalainen keittiö ei ole ehkä se mun favoritti. Tosi vaikee. Musta olisi kiva löytää enemmän kivoja paikkoja, mutta en mä sit tiedä, että esitäänkö me vaan väärästä paikoista vai mikään ongelma, mutta täällä on mun mielestä tosi haastavaa löytää. Mut ihan niin kivoja paikkoja on semmonen kahvila kuin Season, se on ihan kiva. Sitten ihan ok, ei mikään erikoinen, ihan kiva. Jos haluaa jotain smoothie bowleja ja sellaista. Sitten semmonen rafla kuin Darocco, D-llä Darocco, niin se on kiva. Ja sitten... Italialainen. Mitäs muita? Sitten on semmonen kuin Kong. En oo käynyt siellä sika pitkää aikaa. En mäkään. Mä en eli en osaa edes sanoa, että onko se hyvä, mutta se on ainakin semmonen haipattu. Yksi ihan kiva on siinä Louvren vieressä Cafe Marley. Joo, se on kiva. Se on tosi kiva. Sekin on tosi silleen turisti, mutta ihana. Siis aivan ihana. Suosittelen. No ehkä vois lopettaa siihen, joku kysyy, että tarkkaillaanko meidän syömisiä, niin miltä se näyttää? Ei ihan hirveästi tarkkailla. Joskin mun on pakko sanoa tähän nyt väliin, että välillä ehkä kannattais. Mä olin pakannut tänne reissuun mukaan nyt housut, jotka mä ostan aika, en oikeesti hirveän kauan aikaa sitten. Ja tossa pari päivää sitten mun piti laittaa ne päälle ja huomasin, että olipa housut yhdenkin vähän kirentineet. Että ehkä vois välillä tarkkaillakin, mutta ei se oo niin justiinsa. Elämä on liian lyhyt sellaiseen. Me syödään. Joo, ruoka on hyvää ja mitä sitä turhaa itseään rajoittamaan. Tulee vaan turhia kiusauksia, joten kannattaa syödä sitä mitä tekee mieli mun mielestä. Ja yleensä kroppa kyllä kertoo, niin kuin esimerkiksi nyt niin kuin hirveästi tarvitsi sokeria. Pakko oli saada. Mutta sanotaanko nyt, että ehkä nyt
tää mukbangien menu ei nyt ehkä siis kerro kuitenkaan ihan täyttä totuutta, että ei me nyt ehkä ihan joka päivä tälleen sit kuitenkaan syödä, mutta... Joo, ei. Oi että. Nääkin oli ihan sikaa viimaista. No, on kyllä. Tosi hyvää. Onks vaan? Take some. Vaikka mä en normaalisti ole chipsi-ihminen. Chibuli. Ei, no voi se, niin. Täällä mä oon vetänyt hillot jo paidalle. Ei yllätä ketään. No mut hei. Oi. Siinä oli nytten muutamat kysymykset. Kiitos kun katsoitte videon. Mitä kuuluu videon lopussa sanoa? Sun pitää nyt kouluttaa mut. Kiitos kun katsoitte. Muistakaa tilaa meidän kanava. Laittakaa peukkua pystyyn jos tykkäsitte. Seuratkaa noin sen Instasanon sen podi. Ja siinä se aika lailla olikin. Ja kertokaa minkälaisia videoita te haluatte nähdä meidän kanavalla tulevaisuudessa, niin mehän toteutetaan. Kyllä. Ja ai niin kuunnelkaa meidän podi. Oh, se oli tärkeä, se oli tärkeä. Joo. Aika lailla. Oh, anteeksi. Yes, mut hei, kiitos. Toistaanko mä nyt todella? Kiitos ja kuulemiin. Kyllä. Ensi kertaan. Moi. Hyvä. All night long.